Hienoa, Anna, että olet päässyt meille vieraaksi tähän. Kerrotko pikkusen itsestäsi ja organisaatiosta, mitä edustat? Nuorisotyöntekijä on mun titteli. Paraisten kaupungilla on ollut nyt viime vuoden tammikuusta alkaen. Mitä muutoksia te teitte teidän työhön, kun toi koronauutinen jysähti esille? Meillä on yksi nuorisotyöntekijä Korppoossa, yksi Nauvossa ja kolme oikeastaan paraisilla. Niin ollaan vähän sillä tavalla tiimiydytty, että he, jotka on niinku paraisilla, niin tekee, totta kai kaikki tekee niinku kaikille, mutta on ollut jotenkin luonnollisempaa, että kun on yksi työntekijä Nauvossa, yksi Korppoossa, niin he on vähän tiimiytynyt ja tehnyt vaikka Insta-striimejä yhdessä. Ja sitten me, jotka ollaan paraisilla, niin ollaan vähän tiimiydytty ja tehty, mietitty vähän tykönämme, että mitä tehdään. Ja tietysti meillä on nyt TikTok-kanava, johon nuoret on kyllä päässyt aika hyvinkin sisälle, koska nuoret käyttää paljon TikTokia. Oletteko ihan itseoppineita vai saitteko apua ja tukea jostain? Kyllä me aika itseoppineita ollaan. Tietysti some ja netti nyt on täynnä pullolla kuitenkin kaikkia, niin kuin, että miten teet ja näin teet. Ja, että aina sitä voi kysyä. Sitten ollaan kysytty vähän nuoriltakin, että mikä tämä nyt on. Ja painotus on ollut siinä, että tavoittaisi ne nuoret, eikä siinä laadussa niin kuin heti. Hmm. Ja sitten tavallaan nyt kun tätä on eletty viikkokaupalla tätä korona-aikaa, niin sitten alkaa miettiä enemmän sitä laatua ja miten tehdään niin kuin verkkonuorisotyötä. Ja... Miten te tavoititte nuoret? Se on hyvä kysymys. Musta on ainakin tuntunut välillä, että nuoret on niin kuin tosi helposti siellä somessa ja sitten on tässä sellaisia, ei nyt ehkä viikkoja, mutta päiviä, kun tuntuu, että he ei ole niin kuin missään. Ja sit, kun on itse niin tottunut, että vaikka tietyt nuoret käy aina talolla, ja sitten jos heistä ei ole kuulunut vaikka 2 viikkoa mitään, niin sitten tuntuu, että etteikö mä nyt niin kuin hyvää nuorisotyötä vai en. Mut somessa yritetään heitä tavoittaa. Siinäkin on vähän semmoinen, että kuuluisiko tähän niin, että heitä vaikka niin kuin spämmiä jossain Snapchatissa, että hei, mitä kuuluu, että haluatko puhua, kun tuntuu, että... Ja varmaan onkin niin, että nuorillehan tulee nyt niin kuin joka paikasta sitä. On Vilmaa ja pitää tehdä koulujuttuja netissä ja kaikki kaveritkin on somessa ja muuta, että tuleeko niin kuin vaan liikaa, että sitten se hukkuu sinne kaikkeen sometulvaan, jos niin kuin yrittää. Sä sanoit tai mainitsit tuon kaksikielisyyden, niin millaisia haasteita se verkossa tuottaa? Tai tuottaako se haasteita? Kyllä ja ei. Varmaan ihan niin kuin muutenkin. Haasteita on ehkä ollut se, että iso osa siitä informaatiosta, mitä tuli heti tavallaan tietoon, kun tuli tämä, että mennään kiinni, niin on suomeksi. Niin kuin ylipäätäänkin Suomessa varmaan on enemmän suomenkielistä, niin sitten jos on jotain tosi hyviä juttuja, mitä haluaisi vaikka jakaa tai näkee vaikka Instassa, että muun nuorisotyötä tekevät jakaa, niin me ei voida sitä tehdä, koska me ei voida pelkästään suomen kielellä niin kuin informoida nuoria, eikä me sitten tietysti voida itse lähteä kääntämäänkään mitään suomesta ruotsiksi. Et se on ollut se. Ehkä tämä niinku käytännönläheisin, mikä on tullut. Ja sitten me alettiin tehdä esimerkiksi Insta-livejä sillain, että me oltiin sekä suomeksi ja ruotsiksi yhtä aikaa. Ja sitten me ymmärrettiin viikon parin jälkeen, että ei tästä tule mitään. Että se kuulostaa tosi tyhmältä vaihtaa koko ajan kieltä. Ja se saattaa karkottaa yksikielisiä nuoria. Ja sitten mehän kysyttiin nuorilta, että haluatko he, että me tehdään yksinkielistä vai kaksinkielistä, hän sanoi sitten yksinkielistä. Me alettiin tehdä niin kuin molemmilla kielillä. Joo. Ja tietysti se vie sitten niin kuin aikaa ehkä enemmän kuin semmoisilla työpaikoilla, missä ei tarvi miettiä koko ajan niin kuin sitä kaksikielisyyttä.
Hei, kerro vähän lisää, Maija, kiinnostaa toi teidän TikTok-toiminta. Millaista sisältöä te sinne teette? Meidän ensimmäinen video oli semmoinen vaan, että meillä oli semmoiset paperilaput, että nämä on meidän nimet. Ja me tehtiin sellainen, niin kuin, että täällä me nyt ollaan. Sitten me ollaan tehty kaikki, me saatiin yhdeltä iniöläiseltä nuorelta sellainen haastevideo, semmoinen tanssivideo, niin sitten me tehtiin se. Ja sitten me ollaan sanottu kaikki, että aina voi niitä haasteita laittaa ja vähän sillä lailla, että mitä ollaan tehty. Onko tullut paljon haasteita nuorilta? No jonkun verran tullut. Tuli tosiaan se tanssihaaste, joka tehtiin. Mä en ainakaan itse osaa tanssia yhtään, mutta tanssin kuitenkin. Sitten on tullut Ice Bucket Challenge ja tuli tässä tällä viikolla. Mä luulin ihan, että se on jo niin kuin menneen talven lumia, mutta ei ole ilmeisesti. Okay. Se olisi ihan hauska kokeilla. No sä sanoit myös tuossa jossain kohtaa, että aluksi keskityitte siihen, että löydätte ne nuoret sieltä ja tavoitatte nuoria. Ja nyt seuraava vaihe on sitten, että panostaa siihen laatuun. Niin ootteko kuinka pitkällä jo siinä laadun miettimisessä ja sisällön miettimisessä? Miettiä, miten se voisi olla niin kuin vuorovaikutuksellisempaa. Mm. Eikä niin, että me tuotetaan ja nuoret kattoo, jos kattoo. Mm. Vaan että yritetään. Niin kuin vaikka kiinnostassa, että mitä he haluaa vai näin. Ja meillä olisi tällainen idea, että onko se hyvä vai ei. Ja niin edelleen. Et toivon mukaan niin kuin ne sit hyväksi koetut asiat jää tämän koronan jälkeenkin niin kuin elämään. Mm. Sitä me on puhuttu paljon. Et jos tässä jotain hyvää on, niin se, että on nyt ollut aikaa tavallaan tähän verkkonuoristoon niin kuin paneutu paljon enemmän. Ja saada se sitten niin kuin siihen normaaliin työhön mukaan osaksi, toivottavasti. Mm. Eikä niin, että sit kun korona on ohi, niin sit jää kaikki Discordit ja TikTokit ja muut niin kuin taka-alalle. Joo. Ja muutenkin se, nyt on aikaa jotenkin enemmän paneutua kaikkeen ja niin kuin oppia ehkä nuorisotyöstä ja millainen on nuorisotyötekijänä enemmän. Ehkä tästä pääsee niin kuin syvällisen itsekatsauksen kautta sitten niin kuin kehittymään itsekin. Ja näkee sitä ehkä sen oman organisaation nuorisotyötäkin vähän jotenkin laajemmin. Että miten me nyt tehdäänkään tätä ja niin edelleen.